Morjesta vaan koko tilaaja Konkkaronkalle. Meikäläinen on 11123 ja tänään on se maaginen päivä. Tänään on tullut jotain tosi kivaa. Nyt tilattua ja, tai tilattua, mutta kävin sen ostamassa tosta lähikaupasta sattuneesta syystä. Eli se on Hauppake HDPVR 2. Siinä on Full HD. Ja jees, tälleen tulee olemaan. Striimaaminenkin onnistuu jossain kohtaa, sit kun netti sallii ja tälleen. Tätä on nyt hiukan jo käsitelty parin viime kuvausyrityksen aikana. Joten mä oon ottanut sitä täältä hiukan pois silloin viimeksi. Ja koitetaan, jos saataisiin se yhdellä kädellä tuolta pois. Nytkin lähtee aika mukavasti. Hiukan toisella kädellä avitetaan. Niin saat vähän katsoa vaikka tota mun basaria tuolle. Noin. Siinä on basaria. Siinä on laatikko. Tommonen. Siinä on puketti, paketti, mikä lieloota onkaan. Tää taidetaan avata tosta. Aivan kuten oletinkin. Okei. Okay. Siinä se we have virtajohto. Tää on siis, tää tulee virtajohtoon ihan erilliseen. Tää ei oo enää semmonen ykkösversio, että se tulisi tuolta kannettavan kautta se johto. Seuraava johto. HDMI-kaapli. Erittäin hyödyllinen sekin. Toinen johto. Tai kolmas johto. HDMI-kaapeli. Kivoa. Sain siis kaksi HDMI-kaapelia. Sitten tässä tulee tää USB-kaapeli, millä se lisätään tietokoneeseen. Ja sen jälkeen, sieltä tippui tommonen kiva juttu. Tässä on nähtävästi se splitteri. Eli tää on semmonen, millä se laitetaan sitten se pleikkari kolmannen siihen kiinni. Ja sit tässä on komposiittikaapeli. Jossa on pleikkariliitäntä. Ei olekaan, toi on toi. No en tiedä mikä liitäntä oli. Mä en oikein osaa sanoa. Sitten. Tätärää, sieltä se paljastuu. Leijona tulee luolastaan. Tätärää. Siinä se on. Hauppake HDPVR 2. Siinä on nappi. Helpolle rekordille. Entäs ohjeet, löytyykö sieltä? Totta kai sieltä löytyy ohjeet, mä pelästyin jo. Sitten siellä on asennusmediat, ellen ihan vallan erehdy. Jep. Asennusmediat löytyy. Meikäläinen voisi tässä vaiheessa katsoa näitä romppeet hiukan yksin ja alkaa laittaa settiä kuhalle ja ehkä tässä videon loppupuolella sitten alkaa jotain pientä pelin tynkääkin olemaan siellä videon lopussa, että palataan siihen sitten. Morjesta vaan kaikille, se on just täällä ja tänään on sitten tää ensimmäinen PVR-kommentari. Tää ei tuu siis livenä, vaan pikkasen tämmösenä. Jälkikommentary niin sanotusti, eli pelkkä kommentary, ei ole live-kommentary, koska mä en osaa vielä sitä, miten sen saa liveksi tähän uuteen HDPVR 2. Mutta ei siitä sen enempää. Mulla on siis peli raidissa. Se on Team Deathmatchia. Tossa käytetään tollaista asetta. Mä yritän tossa jotain vaihtaa laitetta, mutta se ei nyt oikein onnistu tossa nipujen kohdalla. Snipujen kohdalla hiukan lähtee lapasesta niin sanotusti. Ja sitten päästään peliin päin. Eli mä en tiedä mitä tuolla on tapahtunut. Mutta se ei nyt oikein kuulu. Ihan sama. Katsotaan sitä. Mä en tiedä, mä ryssin näitä ääniä kans varmaan. Tästä lähetään, mulla on toi Type 25, siinä on Hybrid Sight Silenceri.
Ja tota, tosta koitan nyt jotain, että jos sieltä olisi joku äijä. Jäin siihen hetkeksi. Tai jos, no okei, siitä äijä tulee heidän sitten tietysti pohja kuolen tuohon ensimmäisen kerran. No niin. Ja sitten tietysti taas uuteen nousin. Katsotaan, onko siellä ketään. No ei ollut. Läsytettiin toi äijä. Jos siellä siis olisi ollut äijä ja tällä tavalla tähtäillään hiukan sinne ruuasta ja sitten tietysti tuonne nyt on äijä eteen tosta. No on, että mulla tulee pari kuolemaa tässä alussa tälleen. Loppustatsit oli ihan jees ehkä. Varmaan. Sieltäkin taitaa. Ei taidakaan. Ei tullut kuolemaan, mutta sieltä yritettiin ottaa pari äijää. Sitten vähän flashia sinne. Jätä yksi äijä. Tuo mä otan ihan pistoilmaa. Ei hetkikirves, hetkikirves. Vaihdan pistolin, sit mä löysin, mulla on hetkikirves. Mulla on ihan hyviä aikaa tässä niin, että laitetaan ase ja lähdetään kappaleen sinne. Tää hetkikirvellä on, otetaan se siitä sitten hedu. Ja niitä ja laitetaan sinne alas ja no toi ei jää kevys. Lähdetään kappaleen. Mä en tiedä millä se ampuu. Tässä äijässä on niinku ehkä yhdellä kahdella luodilla. Ja sitten lähdetään katsoa sitä äijää sieltä. No, se äijä saadaan siitä. Toinen äijä kuolee just tuosta nenän edestä. Ei haittaa mitään. Jatketaan peliä. Sen jälkeen heitetään sinne väsyä. Lähdetään katsoa näitä äijä täältä. Toi äijä tuolta. Nyt se ei kuollutkaan siihen. Saadaan se sieltä. Ei, sitten tuli connection interrupted. Otti tohon granaattiin sitten. Ei kerennyt lähteä karkuun. Lähdetään katsoa tuolta yläkerrasta vähän miten menee ja tässä mä löydän tuolta äijän. Taas hapuin sen tolleen hiukan ihmeellisesti odosti. Lähdetään katsoa noita äijiä tuolta. Laitetaan vähän tähtäintä. Sitten toimii tolleen. No niin, sieltä tappo. Avangeriellä väliin nää longshotin saadaan. Siitä kolmas. Toinen äijä siis tosta järjestä. Tuolla Hybrid Siteille tehtävä avainkiri tuli tuollaista. Siellä on omia äijä niin monta, että siellä ei voi olla vastusta ja käyttöä ympärillä heti löytyy. Se äijä maihin. Sen jälkeen siinä on äijä. Selkä äijä. Mä ajattelin, että ei helvetä, että toi äijä muuten. Nyt panokset vaihdetaan sitä, eli vaihtuu F7-skaitsin. Ei olekaan mitään kikkiä, siinä taitaa olla rapid fire, koska rapid on paljon, mutta sit siinä on tai toi laser-skaitsi on siinä. Otetaan toi ja tuolta tolleen vakaasti. Yllättävän. Ei pomppinut äsken niin paljon. Tästä tulee hyvä striikki tässä kohtaa, kun tietääkseni. Lataan, saan Guardianin. Sitten samalla aina kun mä saan ton Guardianin, niin mä saan aina Hellstormia muutenkin. Tieno ei se pahaa tee. Mutta taas tosta lähtee vain yksi äijä. Yksi äijä lähtee. Olis siitä toinen. Mulla on sit joku ehkä. Juhis vetää striikkiin. No ihan, että tässä oli tää mun juttu. Mä en tajua, mä menin sen huumaan liian nopeasti, kun tipui vaan alas. Sillä ei ole mitään muuta syytä täällä. Mä aloin tottua tuohon MP7 tossa välissä, että pelasin sillä sit hetken aikaa. Mä ajattelin, että mä laitan ton tohon noin, että jos sieltä tulee äijä, niin en sitten kuole siihen ainakaan. Katon tuolta. Ei ketään missään ehkä. Lähen koittaa, koska mä luulin, että se tulee tuolta. Sain, yritin heittää, nyt se hävissä ja sieltä tulee toinen vasta heti ohjaa. Tietysti se korjaa potin sitten siinä kohtaa ja sitten vitutti. Huomasin siinä sitten kauhukseni, että siellä joku rikkoa ja mä en tajua, että miten, kertokaa kun miten tuo äijä voi saada tosta. Sieltä ensimmäinen äijä tän kuoleman jälkeen, toinen äijä taisi tulla. Ja sitten tosta tuli onneksi oma enkä lataamaan tuon väliin. Ja sit sieltä tuli vähän ristitulta silleen kahdesta suunnasta pahaa ampua siitä. Yritän jotain, melkein heitin itteen takaisin. Tää jotenkin tää juttu, mulla on nyt tosi väsy
tässä on kevyet pelaa. Selostan siis. Ollaan pelannut sitten vähän aikaista jo, mutta selostaminen vähän on tullut. Katsotaan. Tästä mä vaihdan tuon pistolin. Mä en tajunnut, että sillä on haulit, kun se äijä otti, mut sit kun ihan helpon tapontti. Peli alkaa pikkuhiljaa loppuilee tolleen. Ja sitten pitää vähän äijä. Siitä on se yksi äijä tulee. Jos se nyt dropshota, niin varmaan olisi kuollut. Siinä oma äijä yrittää ampua mua. No ihan jees, jos tolleen noin peli loppuu. Siinä oli ihan jees, tatsit 2.22 oli ratio. Vai jotain sinne päin 2.23. Mä en näe tästä ruvasta. Yhden siinä final kill kävi. Äijä upotti saatana puolikasta tohon yhteen äijään tosta läpi. Joo, en tiedä sitten. Tossa oli vielä noin lopulliset statsit. Kai mulla ihan hyvin meni joku 20 vai paljon niitä oli. Niitä tappoja. Kuitenkin tää oli tämmönen ja nähdään ensi video.